silmiinpistävän paljon, ehkä jopa silmiinpistävän vähän. Toisaalta se on ehkä sitä nykykiekkoa enemmänkin. Nättinen vielä siinä keskustelua käy O'Brienin kanssa, mutta eipä siinä sen kummempaa. 2 sekuntia vielä taululla aloituskeskialueella HPK siniviivan tuntumassa. Kolemainen vilkaisee valotaululle, että miltä siellä näyttää, ja kyristyy sen jälkeen aloitukseen sillanpäätä vastaan. Näin soi Hippoksen summeri. Ja kiekko on sen jälkeen jo tuolla Ilveksen päädyssä. Henrik Haapala ryöstää kiekko Markus Pagerudilla. Haapala kiekossa jättää Rauhalalle. Rauhala kulmauksessa. Haapala lähtee voittoon, mutta Tappara pitää edelleen painetta yllä. Alki Salonen Jere Karjalaiselle kulmaukseen. Siellä Karjalainen saa syötön Rauhalalle keskustaan. Sen jälkeen Markus Pagerud saa kuitenkin katkon, mutta kiekko jää silti pyörimään tuonne Ilveksen alueelle, jossa Arto Laatikainen häntä ahdistetaan. Ville Mestari syöttää Pagerudille maalin taakse. Hänet kuitenkin liimaa seinillä Otto Rauhala. Ja sen jälkeen Tappara vieläkin pitää kiekkoa. Siitä tulee vetopaikka. Hyvä laukaus Sebastian Revolta. Antti Lehtonen polkaisee vastaalle, pystyy torjumaan. Kiekko elää edelleen ja se elää tällä hetkellä Ilveksen hallussa sen omalla alueella. Arto Laatikainen. Kiekko keskustaan. Hyvää levittävä syöttä ja siitä lähtee Meskanen polkemaan keskialueen yli. Hänet kuitenkin pysyttää Karjalainen. Ja Karjalainen saako kiekon pelattua takaisin omille sitten omalle alueelle? Kyllä saa. Rantakari ottaa kiekon ja rauhoittaa Aleksi Saloselle. 3 minuuttia tullut jo täyteen täällä Akametsässä tästä kolmannesta erästä ja 2-0 Tappara siis johtaa. JYP HPK vielä hetken aikaa tauolla. Siellä tilanne puolestaan 3-0. Juhani Jasu keskialueella. Juha Liuksella saa näiltä hetkellisesti kiekon itselleen. Sen jälkeen kuitenkin Martin Röömer kyllä jo kiekon Teemu Nurmelle tuonne Ilveksen alueelle. Nurmi ja Röömer taistelevat nyt Olli Vainiota vastaan. Kiekko jää Vainiolle Ilveksen kulmaukseen. Vittasmäki nostaa omilleen Emeli Suomen alueelle sisään. Aleksi Mustoselle syöttö on kuitenkin vaikea ja siitä ei pääse Mustonen jatkamaan. Sen jälkeen Elorinne. Hän on omissa päässä hieman vaikeuksissa. Tappara pystyy kuitenkin saamaan kiekon keskialueelle. Juhani Jasu hänet kuitenkin keskialueella pysäyttää, niin sen jälkeen Olli Vainio ottaa kiekon Ilveksen alueella. Parikka kiekon kanssa katselee, jättää Koivulalle. Koivula tulee hyvällä vauhdilla. Heittää kiekkoa päätyyn. Menee myös kiekon perään. Bonsaksen kuitenkin estää hänen pääsynsä kiekolle ja sen jälkeen Elorinne tulee. Nappaa kiekon, lyö sitä keskialueelle, josta Kuusela ottaa hanskallaankin kiekon alas. Kiekko kuitenkin sen jälkeen elää sen verran, että Ilves pääsee alueelle. Teemu Rautiainen leikkaa keskustaa, yrittää laukkausta. Bonsaksen on välissä. Kiekko jää kuitenkin kulmaukseen. Siellä Tapio Laakso. Ja sen jälkeen Kristian Kuusela saa Laakso tai lahjan ja Tappara lähtee hyökkäykseen. Kuusela oikealta sisään, jättää Savinaiselle. Savinaisen hyvä kutti, mutta se menee ohi maalin ja sen jälkeen on maali pois paikaltaan. Ja sitä kautta tulee myös sitten pelikatko ja täällä 4,5 minuuttia on kolmatta erää takana. Ja Tapparan 2-0 johtolukemissa edelleen mennään tässä 7. kamppailussa. 7. kamppailu siis, ja se on Tapparalle 6. viimeiseen 3 kevääseen. Ja tähän mennessä se on voittanut 3, ja nyt se on lähellä sitten jo 4. Mutta Ilves ei halua antaa periksi. Se on pelannut aivan uskomattoman pudotuspelisarjan. Ei kukaan olisi uskonut, että Ilves pystyy venyttämään tämän 7. peliin. Ja täpö täysi Hakametsä on joka ilta siitä nauttinut. Kiekko Ilveksen alueella. Ja nimenomaan maalin takana sieltä lähtee joukkue rauhassa nostamaan hyökkäystä. Arto Laatikainen keskialueen yli. Kiekkoa kohti päätyä, mutta kuitenkin liian aikaisin. Ja siitä tulee sitten pitkä kiekko.